Hyvät Kalevan lukion opettajat, täällä puhuu rehtori, Tampereen kaupungin valtuutettu, suluissa KOK, kaupungin valtuuston toinen varapuheenjohtaja, Pirkanmaan hyvinvointialueen varavaltuutettu, UKK-instituutin varajohtaja ja Tampereen kaupungin hallituksen jäsen. Lisäksi toimin liikunnan ja terveyden edistämisen monitoimijana useissa yhdistyksissä ja järjestöissä. Toivoisin, että kaikki koululla vielä läsnä olevat saapuisitte mitä pikimmiten museaaliseen tilaan, eli Mustiin. Enempää aiheesta en voi paljastaa, mutta asia on kiireellinen. Kahvitarjoilu on varmistettu. Myöhästymistä ei sallita. Tilanne on erittäin vakava. Hallitus on nimittäin leikannut opiskelulaitoksilta ja meillä ei ole enää resursseja pitää kaikkia opettajia. Pitää siis karsia opettajista. Yksi teistä saa jäädä työskentelemään tänne. Se kuka se on, päätetään selvitettyylisellä kilpailulla. Juontajina toimii Tiina ja Terhi. Mutta hienoa, että te olette kuitenkin kaikki paikalla. Meri onkin jo salissa tosi toimissa. Onks kukaan muuten nähnyt Tuomasta tänään vielä? Mä voin soittaa sille. Tuomas, missä sä oot, kun meillä on tää kokous täällä, et niinku... Tämä kilpailu ei ole vaan toisten voittamista, vaan itsensä löytämistä silloin kun antaa kaikkensa. Minä en hyväksy tätä. Voi möllit! Luonnon valinta. Eeva Helena, Hei, sä oot täällä. hei. Hei. Missä rehtori? Eeva Helena, Hei. mitä te teette täällä? Minä ilmoittaudun mukaan kisaan. Eikö? No Eeva Helena, viime pikkujoulutapahtumien jälkeen sulle kävi nyt tällä ikävä Ctrl-Alt-Delete moment. Mitkä on päällimmäiset fiilikset nyt? No kyllähän se harmittaa, mutta tälleen diskattiin ennen kuin edes koko kilpailu on alkanut, mutta ei kai sille mitään voi, että vähän tuntuu siltä, että Kalevan lukio on kääntänyt mulle selää heti sen jälkeen, kun mä täältä lähdin. Entä tämä pikkujoulujen bingossa huijaaminen? Kadutko mitä teit? Ei mun mielestä tapahtunut mitään vilppiä. 56. Bingo! Tää on 4. kierros! Hei, jos sä tarvit kahvia, niin sä voit kyllä käydä hakemassa kahvia. Kahvi? Missä on kahvia? Siis ihan kahvia tuolta kertosta voit hakea. Ai täällä on kahvi. No niin, totta kertoo kyllä.
Kilpailun ensimmäinen osa testaa tiimityötä. Tosissaan, kyseessä on kaupunkisota, Pelaajat eivät vielä tässä vaiheessa putoa pois kilpailusta. mutta voittajalle on luvassa yllätyspalkinto. Kaikki tuntevat varmasti kaupunkisodan säännöt. Tällä kertaa pelissä ei ole vankiloita, mutta kun pelaajan osuu pallo, hän tippuu pois pelistä. Tosissaan. Pasifisti ymmärtää, että sodilla ei ole voittajia, sillä jokainen taistelu, jossa vahingoittaa toista, heikentää myös meitä itseämme. Niin, mutta kun mietit, että AX plus B on yhdistysryhmän Y, niin se menee ihan täydellisesti tonne vaikka heiskan päähän tai johonkin. Timo, et sä voi käyttää suoran yhtälöä, kun sä mallinnat heittoa. Sun lähtee paraberin kaali. Ei, mutta kun toi on niin lyhyt matka, ei siinä ehdi muodostua paraberia. Tätä ne luonnontieteet tekee ihmiselle. Painovoima siihen palloon ja se muodostaa sen paraberin. Niin, painovoima, noste, ilmanvastus on mitätön. Nostetta ei. Tästä saa! Joo, oli syöksyvirtaus. Merja perkele! Yes! Merja, voit pelin. Tosissaan, yllätyspalkintosi on eläke! Oho, yes, sitä mä oon ottanutkin. No niin, onko sulla jotain voiton sanoja? No ei oo voiton sanoja, mutta voiton liikkeitä löytyy. Oli kyllä jännä kilpailu eka. Siis oikein tutisi jaloistani, kun Tuli oli kylmät väreet. Joo. Joo. Mutta olisi Merja kyllä hyvä. Se Oli. päihitti kaikki ihan mellen tulleen. Joo. Ei ollut kyllä kovin yllätys se lopputulos sitten. Ei ollut, et- Kyllä se meidän Merja on se. Se vaan tietää, miten homma hoidetaan. Kyllä se tietää, miten se Ja taas Timolla kesti laskut kauan. Joo. Ei pystynyt. Se on se Timon juttu. Joo. Korsu Kai. En kyllä voi siihen luottaa. Mitäs Keinänen? Ei kyllä. No? Kato tosta. Näet. Kaiken. Joo. Lopputulema. Hipertoisen. Laskepa Timo kerran. Päättää 15. Katsopas Timo nyt vähän. Kaikki oli aika lailla väärin.
on se matikan opettaja. Kumpi meistä olisi laskenut tän ensimmäisenä oikein? Ymmärrä mikä toi Tenkun juttu oli tolleen, kun kyllä mä laskin sen oikein, et se äijä ei tiedä mitään möllistä pöllistä. Se on ite yks mölli. Joo, kyllä toi Timon todennäköisyyslasku oli kyllä niin jäätävää kuraa, että Mulla on hyvät kurssimateriaalit, mulla on hyvät laskut. oli käytännössä ihan henkilökohtainen hyökkäys mua kohtaan, että Opiskelijat kirjoittaa ällää mun kautta. ei kyllä YA-kokeessa voisi yhtään pistettä antaa ja Ensi kerralla Tenkku saa hoitaa ihan itse sen fysiikkakasin. Ihan itse! muutenkin noi Timon kaikki tekeleet täällä tässä kisassa ja suoriutuminen ylipäätään on ollut kyllä aika heikkoa, että voi olla ettei kyllä pitkälle pötki tässä kilpailussa. Kyllähän me kaksi aika hyvin hoidetaan meidän Me ollaan main characterit kyllä. Joo, kyllä se näkee siinä, että kenet laitettiin vararehtoriksi ja kenet ei. Niin kyllä se mun mielestä kertoo aika paljon. Ja... Hei kuules Tattari, mitäs jos sanoisit, jos muodostaisimme pyhän liiton ja liittoutuisimme tässä julmassa maailmassa kaikkia muita vastaan? no, eihän se käy. Jahas. Keltaista merkintää tulossa. Jaas, kuusi tällä kertaa. Mulla on sulle tosi tärkeä asia. Tuukko samalla pitää mediakatsauksen? Ei, nyt ei voi. Nyt ei. Jorma aikoo laajentaa kurssitarjontaansa maantietoon, Jorma ei kyllä antaisi kursseja ilmaiseksi. Fysiikkaan. historiaan, Jaha. matematiikkaan. Jorma matematiikkaan. Oiskohan nyt ihan noin, että no mä en oo oikein lähde tähän, että ei. Sinun työpaikkasi on siis vaarassa. Meidän täytyy äänestää Jorma ulos. No, hyökkäys on kyllä paras puolustus. Jorma olikin kyllä mun epäilyttävien listalla. Timo, ensi heimoneuvostossa sinä äänestät Jormaa. Äänestän Jormaa seuraavassa heimoneuvostossa. Hyvät kilpailijat, tervetuloa heimoneuvostoon. Nyt on aika äänestää, kuka teistä lähtee pois. Jorma, millä fiiliksillä olet ollut? No, hyvällä hengellä pärjätty. Hyvät fiilikset. Jari, sinut on nähty hyvin sosiaalisessa valossa. Sanotaanko, että pidän ystäväni lähellä, mutta viholliset vielä lähempänä. Juha, näytät aika hermostuneelta. Mitä mielessä? Tässä maailman tilanteessa emme voi luottaa kehenkään. Voitte tuoda nyt äänestyslaput tänne. Tässä koulussa on tilaa vain yhdelle historianopettajalle. Jorma. Keinasen Jari sai vakuutettua mut. Jorve. Todennäköisyyslaskennan tulos on. Valitaan. Iso käsi. Nyt on aika julkistaa äänet. Tattari Jorma. Jorma. Jorbe. Se yksi uskonnon oma. Jortsu lörtsy pörtsy.
Tengval, Olli. Jorma, sait eniten ääni. Onko sinulla vielä jotain kerrottavaa? Mitä? Tattari, löydä oma kohtalosi. Jorma, sinulla on kalumetti. Se tarkoittaa, että kaikki Jorman äänet on nyt mitätöity. Eli Olli, sinä olet pudonnut kisasta. Tuo kynttiläsi tänne. Hyvä se oli. Kurjaltahan se tuntui nähdä ne äänet. Mä luotin Jariin ja meidän suunnitelmaan. Kaikki olikin vain valetta. Tässä nyt kävi silleen, että kokeilin ihmismielelle voimakkainta psykologista keinoa, jota tiedän, eli manipulaatiota, mutta universumin kaos ei antanut minun toteuttaa täydellistä suunnitelmaani ja Tattarin sijasta tippui Olli Tengval. Nyt muidenkin pelaajien todelliset kasvot on paljastunut. Ja mä en tiedä, voinko mä luottaa enää kehenkään täällä. Niin, no eihän se oikeesti eihän Tattari yritä kenenkään töitä viedä, mutta ajattelin vaan tämmöisestä psykologisesta näkökulmasta tätä. Tattari, löydä kohtalosi. Kukaan muu ei kontrolloi sinua. Tee päätöksesi. Hei Tiina, mitäköhän sille Merjalle muuten kuuluu siellä eläkkeellä? En kyllä tiedä, onkohan se lähtenyt johonkin ulkomaille? Tervetuloa tänne Merjan eläkevlogin toiseen päivään ja täällä ollaan heti aamutuivaa 5.30 pulahtamassa avantoon. Junttidiskot on nyt tanssittu ja tästä vaan Jomolle vähän haastetta sitten omiin eläkepäiville, että pystytkö ihan samaan? Ton Lintusen Terhinkaan, niin meillä on ollut kyllä tosi hyvää yhteistyötä. Me tultiin tänne Sarin kuvisluokkaan vähän katselemaan nuorten taidetta. Mitä luulet, onkohan tuo tehty Tengvalin Ollista? Ainakin on todella näköinen. Ja onhan noi kaikki muut opettajat, niin ihan hyvä, että annetaan kenkää niille. Eihän ne nyt kuitenkaan mitään osannut opettaa. Seuraava kilpailu tosissaan vaatii nopeutta ja tarkkuutta. Ja sukkeli ja rannen liikkeitä. Opettajat tarkistavat rästiin jääneitä kokeita. Kyllä me ainakin kaikki tiedetään, että kuka ei voita kilpailua tosissaan.
Mitenköhän Juhan ranteet kestää vielä näin monen vuoden jälkeen? Totta, Juha on kyllä aikoinaan tarkistanut munkin äidin kokeita. Tunnelma tosissaan tiivistyy. On viimeisen pelin aika. Kyseessä on polttopallo. Saa nähdä, mitenkä meidän opettajat pärjää tulituksen alla. Juha taitaa ainakin tuntea sotatantereen taktiikat. Kaitsu! Ei pidä jäädä tuleen makaamaan! Korsu, varo! Heiska, hyvää nimen alle. Heiskan ura on nyt saanut sankarillisen päätöksen. Jopa 178,5 vuoden ura. No, sotataipaleeni nyt ikävä kyllä tuli päätökseen, mutta uhrauksia on tehtävä ja lähdin sentään sankarina. Sinne meni Heiska. Muistakaa kaikki käydä Ykköskentän mies. Tosissaan, Jari on pelannut koko pelin kuin viekas kettu. Ja se on kannattanut. Se on vienyt hänet finaaliin asti. Saa nähdä, kuinka pitkälle tää taktiikka vie häntä vielä tosissaan. Nyt on tosissaan viimeisen heimoneuvoston aika. Viimeisessä heimoneuvostossa pudonneet kilpailijat äänestävät, kumpi teistä voittaa. Jari, onko sinulla perusteita, miksi heidän pitäisi äänestää sinua? Olen pelannut mielestäni täydellisen psykologisen pelin. En näe, että tässä tapahtuu enää mitään virheitä. Entä Kai? Tiesittekö, että lohi on petokala? On tosissaan aika äänestää. Valitettavasti joudun jättämään Keinosen Jarin tällä kertaa ilman ääntä. Sillä olen havainnut, että täällä on pelattu vähän likaista peliä. Äänestän Kaita, koska uhraudun hänen puolestaan. Oliko ne möllit ja pöllit, vai pöllit ja möllit? Äänen menee Kai Korsulle. Kai Korsu. Näyttää siltä, että Kai Korsu vei voiton. Hei Korsu, onks fysiikka helppo kirjoittaa? No se on aika helppo. Kirjoitetaan tällä lailla. Noniin. Tossa on atomi. Olipa tämä tosissaan kerta kaikkiaan hyvä lopetus tälle kilpailulle. Kilpailu oli tosissaan aivan mahtivuotinen kokonaisuus. Joo, mä lähden. Mihin menet, Tiina? Mä lähden röökiin. Mäkin tuun.